pisteitä ei tule, vaan onnistunut puolustus. Lapovits antaa Bernard. Bernard lähtee ajamaan korille. Siinä on aukko auki ja sinne Bernard. Goldwinille taas pallo. Goldwin lähtee 3 pisteen heittoon, pistää ohi. Bernard ottaa levypallo. 12 sekuntia aikaa. Kolmonen ilmaa. Ja sisään. Luonnollisesti Moserille. O'Mara. Ja alasen kautta Bernard. Bernard ottaa sieltä sitten 3 pisteen heittoon. Mutta tällä kertaa epäonneksi heittää ohi. Ja Bernard. Jos toi syöttö tonne kulmaan, niin se on aina vapaana, että ton paremmin sitä ei oikeastaan voi puolustaa aina. Kyllä. Taas siinä sitten tota noin, niin katsotaan mitä se Lapovitsin kikkapussi näyttää. Nyt on noin. Ja hyökkää. Bernard. Ja kahden virheen ruutain kova karhubasket edellisellä neljänneksellä, niin kyllä nyt PC Nokia on tällä neljänneksellä näyttänyt mitä kuuluu ja kuka käskee siellä. Saa tuoda pallon ylös. Bernard. Bernardilla nyt tilaa ja jonkin sisään. Alanen. Kantonen Bernard. Omara tulemme sinne lähelle, mutta Bernardin rattaisi. Ja hyökkäyksen ylös. Antaa Omaralle viereen. Omara perustelee nyt sen sellaisen ja vastaan antaa Bernardille viivan taakse. Bernard heitto harhautus ja ajo. Ja loppujen lopuksi. En Omara käy poimimassa puolestaan nokialaiselle levypalloksi Bernard. Kyllä siinä on melkoinen työ Aleksi Akpaasolla Sean O'Maran kanssa. O'Maralle pallo pelataankin sieltä ulos Bernard. Ja Bernard puolestaan. Massamme ja Apelialainen kuitenkin pystyy nappaamaan levypallon. Bernard nyt on niin vapaa, 3 pisteet. Alanen. Bernard. Lähtee ajamaan ja onnistuu ensimmäisen. Virhemiehet kun hyvin pelaa Vantaja. Ottaa 3 pistettä ilmaan ja me tekee työtä käskettyään. Bernard sitten jälleen tekemässä omia taikoja. Siihti hukassa kyllä alkukaudesta. Hänen tuskin 20% heittoprosessa ollut tuota noin niin. Vastapallo kolmon. Kannustaa omaa joukkuettaan heidän hyökkäys päässään. Bernard lähtee siinä ajamaan. Ja tuo saa aivan selkeä Moseri. Bounce ja Rautasalo. Bernard. Meno. Joo, siitä pari kolme ohia, ei mitään enää arpomista, että lähdenkö heittämään tuota seuraavaa, vaan se heitettiin saman tien. Kyllä, sama pallo saattaa pelivälineen Bernardille, joka vauhdilla tuo se hyökkäys päähän. Saa siitä kuin varkkain vapaa heitä. Oi, kun oli hyvä syöttö. Mutta Simo käy pyyhkimässä Luosmaan pois. Pois sieltä. Bernard ottaa siitä kolmosen. Se pistää sen sisään. Tiveissä 2 vuotta Vilppaassa ja sitten hänen mies täällä urassa myöskin pelasi. Toki Divaria Malisan. Omara Sandberg 4 virheellä nyt puolustamassa Omaraa. Pallo kulmaa, josta Bernard. No noin, numero 3 pistettä ilmassa. Ei kuitenkaan onnistu. Siinä oli Monikoltilla tilaa kyllä me heittää. Mutta pikkuisen ehkä me liian aikaisin jopa lähtimme. Omara! Simohan nakkas tuosta viime pelissä kolmosen sisäänkin, et ei muuta kuin heittää kolmosta, jos on noin puhki. Kyllä. Loistavaa. Malitsanille me, missä pitäisi olla, ja Omara sitten pelaa vahvaa puolustusta. Me Vantaja me ei pysty pitämään palloa hallussa, kun Omara nostaa kädet ilmaan, kun Lapo tiputtaa!